Äh, no niin, ja tervepä terve. Arvon katseli, sun se on paikalla. Ja joo, nyt ollaan, ollaan jännän äärellä. <laughs> en tiedä, oliko tämä nyt ihan oikea, mutta tota, mä en tiedä miten sensaation hakuisesti mä oon tämän otsikoinut tämän videon, mutta tota, joo. Tosiaan tarkoitus olisi vähän nyt höpistä, höpistä omia ajatuksia oman kanavan suhteen ja, ja näin päin pois. Ja tota, mä en tiedä kuinka tosiaan clickbait-otsikon mä oon saattanut jopa ihan tarkoituksella tehdä se, että mahdollisimman moni tämän kattois. Mutta tota, joo. Mennään asiaan. Eli tosiaan viime syksynä mä jo noissa vlogivideoissa vähän puhuin siihen malliin, että mahdollisesti kanavan suunta olisi muuttumassa tai mahdollisesti oltaisiin tai olisin jopa lopettamassa. Ja tota, mä tein silloin sen ratkaisun, että mä vedän noin mun nykyiset pelailut loppuun rauhassa ja kattelen sitten uudestaan. Ja nyt rupeaa oikeastaan olemaan se hetki, eli tosiaan Mafia Mafia saatiin nyt viimeisimpänä projektina loppuun ja tosiaan Mass Effect pitkä pitkä projekti trilogia läpipelu ennen sitä joten tota nyt, nyt on varmaan ehkä se hetki hetki ruveta pikkasen niinku miettimään että mitä sitten ihan tarkoituksella en ole tässä, tässä välissä mitään projekteja aloitellut muutama olisi ehkä ollut sellainen jota olisi, olisin ehkä aloittanut jos, jos olisi ollut muunlainen tilanne mutta tota, joo. Tällä hetkellä mulla on vähän semmonen fiilis, että et, et mä en oikein ehkä näe hirveästi. Mä näen enemmän syitä, minkä takia mä en tekisi videoita, kun mä tekisin videoita. Ja tota, siitä johtuen tässä nyt en, alkuun voin sanoa, että tuun pitämään ainakin pienen tauon YouTubettamisesta. Mä en oikeastaan varsinaista taukotaukoa, mä en muista oliko nyt viime syksynä, oliko, oliko just kuinka pitkiä taukoja oli, mutta kyllä tässä on niin kuin aika, aika säännöllisesti se yli viisi vuotta tykitetty videoita ja mitä se nyt kanavalla jotain 1400 videoa taitaa olla se kertoo, kertoo siitä. Niin tota, mä ajattelen, että tässä kohtaa on varmasti ehkä paras, paras hetki pistää niin sanotusti homma jäähyllä. Kuinka pitkäksi aikaa, sitä mä en osaa sanoa. Mä itse on mielessäni ajatellut, että vähintään kuukauden verran sen mä tuun itselläni tavallaan vähän niin kuin väkisin, <laughs> heittomerkeissä väkisin pitämään, vaikka tekiskin mieli, mieli tehdä videoita niin tota se on se on sellainen että jonka mä tuun, tuun pitämään siitä mä tuun pitämään kiinni ja tota sitten sen jälkeen kuukauden jälkeen mä kattelen sitten vähän omia fiiliksiä että mitä tehdään öö, mitä omia ajatuksia tämän tän takana ehkä on on se että tosiaan lähes sataprosenttisesti mun kanava on ollut Let's Play-video, ja niistä suurin osa on ollut ihan niin kuin sitä perinteistä läpipelumateriaalia, ja tota, oikeastaan sellainen tietynlainen havahtuminen ehkä tapahtui, mä en muista, oliko se viime vuonna, viime vuonna taisi olla, kattelin, kattelin vanhempia videoita, syystä tai toisesta pikkasen, ja tota, mä jotenkin yllätyin tosi paljon siitä, että kuinka, kuinka laadukasta se kommentaru oli ja kuinka jotenkin tavallaan mun mielestä siinä kuulu välitty sellainen tietynlainen niin kuin hyvä, hyvä fiilis ja hyvä energia siitä meikäläisen, meikäläisen kommentoinnista. Ja sellainen niin kuin hyvä drive, tai olla just tota, The Longest Journey, pelailuvideoita, videoita, mitä mä katsoin. Mä katsoin myös muita sitten ihan niin kuin vuoksi, mutta tässä on ne Longest Journey-videot, jotka ei ole koskaan itse asiassa hirveitä näyttökertoja kerännyt, mikä on sinänsä sääli, mutta tota, tavallaan ehkä havahtu vähän siihen, että, että tota, on, onko, onko tässä nyt vähän niin kuin tavallaan jossain vaiheessa kumminkin kadonnut se, tietynlainen kipinä, ja tästä on tullut vähän vaan sellaista arkista pakertamista. Mä oon itse vähän ehkä ihmisenä sellainen, että jos mä johonkin hommaan lähen mukaan, niin mä en hirveän helpolla sitten siitä lähde pois, vaikka mä en välttämättä siitä itse enää ehkä niin nauttiskaan tai se ei olisi niin tärkeä juttu. Esimerkkinä vaikka tota tiettyjä TV-sarjoja, Muistan esimerkiksi, että katsoin vanhan Heroes-sarjan, en tiedä muistaako kukaan sitä, niin tota sen, sen neloskautta, joka oli mun mielestä aivan surkea, mutta katsoin sen loppuun asti, koska se on tavallaan se, minkälainen mä oon, että mä pysyn, pysyn niin kuin mukana, mukana loppuun asti, että mä en niin kuin hirveän, hirveän hevillä niin lähde lähe kelkasta kesken kaiken pois. Ja tota, se ehkä varmaan vähän tähän YouTubettamiseenkin tietyllä tavalla liittyy, tavallaan ehkä siihen driveen tai siihen fiilikseen, mitä mä saan niistä vanhoista videoista, niin ehkä myös tavallaan se, mitä itsellä on ollut ehkä vähän taka -ajatuksena tai ajatuksena tai mielessä, on ehkä ollut se, että mä en ole kokenut, että mä olisin niin kuin vähän aikaa, että mulla olisi enää hirveästi niin kuin parannettavaa let's play puolella, mikä tietyllä tavalla ehkä syö sitä jollain tavalla ehkä sitä heittomerkissä ideaa niiden videoiden tekemiseen, koska no, kanava on tosiaan muutenkin niin kuin tyssähtänyt, jos ajatellaan niin kuin näyttökertoja, tilaajia, ihan näin niin numeerisesti, niin tota, ollaan, ollaan aika jämähtänyt, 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 jämähtäneitä, jämä, miten se menee, en mä tiedä, ja osittain jopa menty vähän niin kuin taaksepäinkin, niin tavallaan se, että jos mulle ennen kun kanavan kasvattaminen ei ole enää mahdollista, jos mun videoiden, mä en koe, että mun videoiden laadun parantaminen on mahdollista ja tavallaan sen kehittäminen, niin tota, sit siihen tavallaan jää vaan se, että tehdään tätä, koska se on kivaa. Tai niin se on, on tavaksi. Ja tota, mä en sitten taas tiedä, että, että, kuinka mielekästä se itse. Mä itse on vähän semmoinen tietyllä tavalla suorituskeskeinen ihminen, että mulla, mä haluan, että mulla on jonkunlainen päämäärä, jos mä jotain hommaa teen, että se ei ole vaan sellaista ihan niin kuin päätyntä, toimintaa Ja tällä hetkellä mä en oikein koe, että mulla olisi mitään sellaista tavoiteltavaa YouTubettamisen suhteen, joten sen takia se tavallaan se fiilis on ehkä sellainen, että, että tota, niin, mi mi mikä se on sitten se syy. Ja tota, yksi syy varmasti on myös se, että nyt tosiaan, muutin, tuossa vuoden alussa. Osittain siihen liittyy, että meikäläisen yläkertaan muutti vanhassa kämpässä sellainen, pari, pari opiskelijaa, ja tota, se, kämppä oli vissi aikaisemmin tyhjillään, ja mä olin tosiaan pystynyt puolitoista vuotta suunnilleen siitä lähtien, kun mä olin muuttanut opiskelujen perästä Kuopioon, niin, niin tota, tekemään tosi hyvällä intensiteetillä videoita ihan niin kuin oikeastaan todella myöhäänkin, ihan niin kuin heittämällä 12 jälkeenkin, eli melkein niin aamu yöstä mä oon pystynyt niin kuin kuvailemaan ihan perus Mass vaikka. Ja tota, silloin tosiaan tuli valituksia, tai tuli valittamaan metelistä öö, joskus 12 aikoihin. Ja se oli oikeastaan aika lailla niin tällaisella äänellä, millä, millä mä tällä hetkellä puhun. Totta kai Ymmärrettävää kyseessä on hiljaisuus aika kerrostalossa asutaan ja näin päin pois, mutta tavallaan jotenkin sen jälkeen mä oon kokenut ja sama homma on täällä. Ja tota, täällä nyt ei vielä ihan varsinaisesti ole tultu valittamaan, mutta vähän siihen suuntaan, että täälläkin aika herkästi, jos, jos sitten samaa yrittäisi, niin ei, ei kovin pitkälle pötkittäisi niin mä oon huomannut sen, että se vaikuttaa, no ensinnäkin se suoraan vaikuttaa siihen, että miten mä pystyn aikatauluisesti tekemään videoita. Se nyt ei välttämättä niin iso ongelmaa, mutta mä oon huomannut, että se vaikuttaa myös ehkä vähän sillä tietyllä tavalla alitajuisesti siihen, että kuinka hyvällä intensiteetillä mä teen videoita ylipäätänsä, vaikka mä kuvaisin ihan päiväsaikaan. Ja se on mulla jotenkin tosi karulla tavalla tullut tai minkä mä oon huomannut esimerkiksi niin kuin varsinkin jotenkin mafiapelailussa, se on ollut jotenkin tosi sellaista tietyllä tavalla monotonista, vähän niin kuin tämän tyylistä, mitä mä nyt puhun, tällaista niin kuin tosi rauhallista, rauhallista monotonista, joka ei ole sellainen, niin kuin mitä mä haluaisin tehdä, Let's Playssä, riippuu tietysti vähän pelistä, mutta, mut niin kuin mä esim. Mafian sellaisessa action, suutteripelissä, niin ei se semmonen mä en koe sitä hyväksi. Ja se tavallaan niin kun, jos se on siellä jotenkin taustalla vaikuttamassa, niin se kans vaikuttaa sit vähän niin kun siihen, että en mä niin kun halua tehdä tehdä sit sellaista, mistä mä en itse niin pidä enää hyvänä. Ja tota... Sama homma periaatteessa vaikuttaa mun mielestä myös striimeihin, mitä mä oon huomannut. Mä en, mä en ole tosiaan itse asiassa ylipäätään striimannut hirveästi, se on vaikuttanut siihen, että miten mä oon halunnut striimata. Ja silloin kun mä oon tosiaan tota FIFAa striimannut lauantaisin, niin oon myös huomannut siinä, että se tietynlainen intensiteetti on ehkä poissa. Ja mä, mun, mä koen sen, että se liittyy jotenkin ehkä siihen, että se on jäänyt vähän jotenkin niin kuin. Takaraivoa vaikuttamaan se, että mä jotenkin niin tiedostan sen, että okei, jos mä nyt vedän tosi isolla intensiteetillä, niin todennäköisesti tämä kuuluu aika hyvin muualle. Ja yksi ongelma oli silloin, kun mä asuin porukoilla, niin mä en pystynyt, pysty, niin kuin ihan yksinkertaisesti, mä en pystynyt nauhoittamaan silloin, kun porukat oli kämpillä. Koska siinä on joku sellainen mulla itellä, että mä en pysty niin antaa just sitä sataprosenttista intensiteettiä itsestäni, jos mä tiedostan sen, että joku muu on niin kuin samassa asunnossa tai jotenkin niin kuin kuulee sen. Se on, se on joku semmoinen niin kuin nimenomaan vähän, niin kuin, ei mikään sellainen niin kuin tietoinen, vaan vähän sellainen niin kuin alitajuinen juttu tietyllä tavalla. Joten tota, se on myös vähän niin kuin sellainen, että Tämä tilanne nyt ei varmaan tästä mihinkään hirveästi muutu sen suhteen. Niin, tota, sitäkin ajatellen, niin mitä jatkossa, niin. Niin, mä en, en rupea tässä vaiheessa vielä sanomaan, sanomaan mitään mitään varmaa just nimenomaan sen suhteen, että niin kuin tuleeko enää videota vai ei. Kyllä mä niin kuin en, pidän todennäköisempänä, että videota tulee tauonkin jälkeen, kun niitä ei tulisi, mutta tota, tällä hetkellä ne fiilikset ja mitä nyt on oikeastaan ollut sieltä syksystä lähtien, mä oon erittäin tyytyväinen siihen, että mä oikeasti rauhassa ajattelin tätä asiaa, koska mulla nyt oli syksyllä aika huonot fiilikset, en tiedä, onko näitä nyt kevelläkään ollut mitkään He niin kuin superhyvät, mutta on näitä paremmat ollut kuin syksyllä, niin tota, ihan niin kuin sellainen, niin kuin yleinen mieli mieliala, niin, tota, niin tavallaan on tyytyväinen kyllä siitä, että, että en, en niin kuin silloin ruvennut mitään hä- tavallaan nyt rauhassa saatiin nämä projektit loppuun, joka on mulle iso, iso juttu, koska mä en halua jättää mitään mitään projekteja kesken, se on mulla ollut vähän niin kuin se tietynlainen myyntipaltti myös niin kuin ylipäätänsä vuosien saatossa, että jos joku, joku aloitetaan, niin se vedetään myös loppuun. Niin tota, niin. Että tavallaan sitten se on, mitä mä oon aikaisemminkin puhunut, se, että sitten voisi muuttaa sitä kontenttia enemmän ehkä vlogipohjaiseksi ja ehkä sellaiseksi, sellaisia pelivideoita, ehkä mitä ei sellaisia niinku let's playtä, mitä on ehkä helpompi katella niinku yksi kerrallaan. Ja just esimerkiksi niinku vlogi niinku nyt kyllä mä niinku tällaista pystyn, ei, ei, tässä nyt oikeastaan niin mun mielestä väliä, että mikä se intensiteetti on. Että tässä niinku on tämmöinen vähän niinku rauhallisempi, monotoninenkin ääni mun mielestä toimii ihan hyvin. Ei se mua niinku tällaisissa häiritse. Niin tota, tavallaan se vlogikontentti voisi olla ehkä sellaista, mitä olisi sitten mielekkäämpää tehdä. Ja just tavallaan, jos mietitään niin kuin let's playtä muutenkin, pitkiä pelailuja, ne on, ne on, tosi tietyllä tavalla kumminkin sellainen aika niche kategoria, että se vaatii niin paljon sitoutumista. Mä oon itsekin tosi paljon vähentänyt muiden pelailuiden kattelemista. Mä tiedän sen, että niin kun se vaatii niin paljon aikaa, aikaa ja sitoutumista siihen pelailuun. Et tota, se on... Sanotaanko, että se ei ole välttämättä tekijälle hirveän sellaista palkitsevaa hommaa. Ja tota, mitä just tavallaan tohon kanavaan, että miten se on tyssähtänyt, niin just se, että mulla ei tavallaan ole sellaista fiilistä, että mun... Niin kun Pitäisi jotenkin muiden takia ehkä jatkaa et, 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 tai jotenkin et ne niin kannustaisi siinä mielessä, koska mä en itse ole valitettavasti koskaan saanut mitään sellaista niin kuin tietynlaista kommunityy luotua, mikä siinä nyt on takana niin varmaan aika monia syitä, enkä mä nyt rupea sitä että ehkä tässä, tässä analysoimaan, mutta tavallaan just se, että se on sitten enemmän just sitä, että se peli määrää sen kiinnostuksen videoihin, en minä, joten tota, se on ehkä sitten sellainen vähän tietyllä tavalla ongelmallinen tilanne, ja just se niin kun, että ei ole sellaista niin kun, no, tiivistä porukkaa, mutta sellaista niin kun katsoja kommunityö tietyllä tavalla, ja mä en ole sitä niin kuin tässä viiden vuoden aikana saanut luotua, niin kyllä jostain kertoo, että sekään ei ole tavallaan siellä niin kuin motivoimassa jatkamaan, siis totta kai mä oon niin tosi kiitollinen kaikille, jotka on, niin kuin videota katsoa siis onhan, enhän me niin kuin missään nimessä, monia tekijöitä, jotka on tehnyt viisi vuotta, niillä on muutama sata tilaajaa, ne on saattaa tehdä let's vaikka koko ajan, niin tavallaan <coughs> en nyt siinä, siinä mielessä kuvitte, että olisin jotenkin niin hirveän niin kuin epäonnistunut niinku tila ja määrä, jos sitä katsoo, niin se on erittäin hyvä. Se oli oikeastaan se, mitä mä itse veikkailin silloin, kun aloittelin, että mikä olisi sellainen niinku aika looginen tai ta tavallaan sellainen, että mihin on, on, on ihan niinku järkevää päästä tai olettaa pääsevänsä ja näin päin pois. Ei niinku tavallaan siinä mielessä, mutta, mutta, mutta tota, niin en mä tiedä. Se on, se on, vähän sellaista. Ja sitten tavallaan yksi, yks asia vielä ehkä, mikä nyt tulee mieleen kanssa, mitä mä oon miettinyt se, en muista kuka. Onko me tästä vaan itse asiassa aikaisemmin puhua? En oo ihan nyt sata varma. Mutta tota, joku tubettaja oli, joka puhui just siitä tavallaan, että on sitten kiva, kiva jälkikäteen muistella niitä kaikkia juttuja, mitä on tehnyt YouTubeen vuosien varrella. Ja tavallaan itellä, kun on let's play-kontentti on se juttu, niin tavallaan ne videot itsessään ei ole sellaisia niin kuin, muisteltavia juttuja, että se on sitä niin kuin, harmata massaa, mafia yksi pelailu, se on, niin kuin, se on yksi, siinä on muutama kymmenen videota, ei siitä tavallaan, niin kuin, <coughs> en mä muista sieltä mitään sellaista niin kuin, juttua, kun mä oon tehnyt sitä, tai jos mä niin kuin, jälkeenpäin katson sitä, niin se on sitä samaa let's play massaa. Että tavallaan se, että niin kun tällä tyylillä ei sillä tavalla jää mitään käteen, jälkikäteen ajateltuna. Että siinä mielessäkin olisi ehkä niin kun mielenkiintoista tehdä jotain muuta kontenttia. Ja tavallaan totta kai sit sellainen kun oikeasti niin kun panostamallahan saisi tosi hyvää kontenttia, just se, että vähän niin kun tekisi taustatyötä ehkä pientä skriptiä kirjoittaisi, editois paljon, mutta sitten taas toisaalta mä en oikein tiedä, oh, niin. onko mulla kumminkaan sitten sellaista kiinnostusta taas, taas niin kuin siihen puoleen. Niin kuin en, mulla ei ole jotenkin koskaan tullut sellaista kipinää siihen editoimiseen tai siihen sen opetteluun oikeastaan. Että tota, niin, en mä tiedä se tavallaan se, minkälaista kontenttia tekee sitten jatkossa, niin se on, se on tosiaan ihan auki, jos tekee. Mutta tota, niin, en mä tiedä. 20 minuuttia höpissä, onko mä sanonut mitään järkevää tästä niinku klassinen meikäläisen vlogivideo, Pitkä, mutta mitään ei, mitään ei niinku tapahdu. Mutta tota, niin, en, niin, en, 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 mä tiedä, tuleeko mulla oikeastaan mitään muuta muuta mieleen. Eli siis käytännössä mikä tämän videon pointti, niin oli vaan se, että, että nyt tosiaan pidetään se tauko ja sitten katsotaan, mietiskellään vähän mitä tehdään vai tehdäänkö mitään. Et, niin. Se nyt oli vähän se pointti tässä ja sitten vähän ehkä avata, että minkä takia, minkä takia näin ehkä on, mutta tota, joo, en mä tiedä. Mulla on varmaan jotain, jotain taas jäi sanomatta, niin kuin mulla on aina jää, koska mä en kirjoita mitään ylös. Mutta tota, joo, eiköhän tää varmaan riitä. Öö, tosiaan kiitoksia kaikille, jotka olette katsonut mun videoita vuosien varrella. Tää ei varsin sellainen, sellainen niin kuin ehkä jäähyväisvideo. En mä tiedä, tuuko mä sellaista koskaan tekemäänkään, toivottavasti en. Mutta tota, tällä ehkä niin välietappina kumminkin, niin tota, olen, olen erittäin tyytväinen ja kiitollinen kaikille, jotka on, on, on jaksanut meikä se pitää katsoa kumminkin. on siellä, on siellä kumminkin niitä katsojia, katsojia aina jokaiselle videolle riittänyt ja se on ollut aina, aina mukava, mukava, huomata, että tota, jos tässä on niin hirveän, niin synkkä kuva maalautu, niin tota, ei sitä kannata ehkä ihan niin, niin ottaa kumminkaan, että tota, onhan tästä kaikenlaista, kaikenlaista hyvääkin tietysti tullut, tullut vuoden aikana, että, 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 ei, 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 ei niin kuin pelkkää, pelkkää huonoa niin sanotusti, mutta tota, joo, en mä tiedä, saatte laittaa kommenttia jostain johonkin liittyen, tähän liittyen, <laughs> en mä tiedä, laittakaa vaikka minkälaisia videoita haluaisitte nähdä tai tai jotain, en, en, en mä tiedä, niin, mä etten muuta keksi tähän videoon, enkä mä varmaan lopettele jotain, kiitoksia oikein paljon kaikille seurasta, minä olin tikurka edessä se oli jäähyväisvideo, <laughs> ei ollut jäähyväisvideo, mutta tota, joo, tosiaan meikäläinen varmaan nyt vetäytyy sitten, sitten kuukauden mittaisella tauolla, eli videoita ei pitäisi kaikki järjen mukaan tulla, ja sit sen jälkeen katsellaan, katsellaan, että mitä tehdään. Twitterissä kannattaa seuraalla, jos meikäläinen kiinnostaa, mitä mä touhuan, niin tota, siellä kannattaa seuraalla. Ja tosiaan tonne, mä tuun Twitchin tota, ne FIFA-striimit ainakin pitämään yllä, eli siellä kans varmasti meikäläistä näkee, ja muuten ehkä YouTubessa kyllä mä varmaan pyörin siellä ainakin Merkkari videossa ja discord channelissa ja näin päin pois, joten tota, en mä ihan niinku puhpa pelistä pois katoa vaan, mutta No, ei sitä muuta, Meksapuolesta oikein loistavat jatkot tosiaan kaikille ja nähdään mahdollisesti seuraavien videoiden parissa. Ei sitä muuta, se on Meksapuolesta,